Asun talon kuudennessa kerroksessa. Se on vanha ellahuone, onni minut sinne toi. Siinä vanhuuttani vietän, kunne muuta tehdä voi. Ja kansan eläkettä nautin. Ja kansan eläkettä nautin. Portat hiljaa laskeudun ja kuljen suuren puistoon. Istun siellä kyyhkysiä ruokkien. Sitten köpittelen vanhaan lihakauppaan. Ostan makkaraa ja vähän maitoa. Mitä kansan eläkkeellä saa? 10 kiloa lihaa kuussa, eikös vaan? Halleluja! Halleluja! Entäs mitä sitten asunton maksaa? No, kuka nyt kaikkea laskea jaksaa? Hankin ilon illoin, kun ne muuta tehdä voi. Ja kansan eläkettä nautin. Ja kansan eläkettä nautin. Mutta miksi surisin? En puro, enkä kehra. Mutta varmaa Herra minut vaatet. Mustan kirkkoliinan tytär antoi. Se päässäni mä saarna kuuntelen. Laskekaapas mitä kansan eläkkeellä saa. 10 kiloa kahvia kuussa, eikös vaan? Kaikkea laskea jaksaa.